Jos säätiöitä ei olisi, niin meillä olisi todella paljon vähemmän vaihtoehtoja Suomessa. Säätiöt rahoittaa sellaisia ituja, jotka ei muuten pääsisi koskaan kasvamaan täyteen kukoistukseen. Metsänomistajat ja puuta ostava teollisuus päättivät perustaa Metsäsäätiön tukemaan suomalaisen metsäsektorin viestintää. Meillä on valtavan hyvä viesti kerrottavaksi suomalaista metsätaloudesta ja metsäteollisuudesta, ja sitä viemme eteenpäin monin eri keinoin Suomen Metsäsäätiön kautta. Metsäsektori on Suomelle tärkeä, koska se merkitsee meille nykyisyyttä ja se merkitsee meille tulevaisuutta. Säätiöt ei voi paikata kaikkea sitä, mitä me menetetään julkisesta taloudesta, mutta ne voi olla keksimässä ja katalysoimassa sellaista tekemistä, joka itse asiassa uudistaa ja ikään kuin jälleen rakentaa yhteiskuntaa paremmin. Metsäsäätiö tukee metsänomistajilta ja puun ostajilta kerätyillä varoilla sitä, että metsäelinkeinolla on myöskin tulevaisuus jatkossa. Metsäelinkeinon menestyksen edellytys on se, että monenlaiset eri taustoista tulevat nuoret innostuvat ja kiinnostuvat alasta. Tutkimuksen kannalta Metsäsäätiön merkitys liittyy uuden tiedon mahdollistamiseen ja uusien tiedon tuottajien mahdollistamiseen. Metsäsäätiö on tukenut lasten ja nuorten metsäkasvatusta aivan toimintansa alusta saakka, ja se työ on ollut pitkäjänteistä. Päättäjien Metsäakatemia tarjosi metsäretken ja ajatusretken sellaisella tavalla, joka ei unohdu. Tämä on asia, mikä tuottaa uutta ymmärrystä ja uusia oivalluksia, ja näitähän metsäsektori ja metsäala tarvitsee kehittyäkseen. Päättäjien Metsäakatemian kautta pystymme tarjoamaan mahdollisimman monipuolista tietoa metsäteollisuudesta, metsätaloudesta suomalaisille päättäjille, jotta he pystyvät tekemään laadukkaita päätöksiä metsäasioissa. Mä toivoisin 30-vuotiaalle Metsäsäätiölle sitä, että se pysyy ihan samanlaisena kuin tähänkin asti, koska se tekeminen on ollut niin loistavaa. Se on yhtä aikaa juurevaa, mutta myös uutta etsivää. Ja sen tähden me tarvitaan Metsäsäätiötä yhtä paljon huomenna kuin tänään ja eilen. Suomen Metsäsäätiö rakentaa menestyksekästä tulevaisuutta suomalaiselle metsäelinkeinolle yhdessä.